Tervetuloa jälleen kerran The Spooky, eikö mikä tää peli oli? Spooky's House of Jumpscares, niin se taisi olla. Minun nimeni on Rimasaurus. Ja me jatkamme eteenpäin. Joo, kiitos kun tulette mukaan. Minä en itse asiassa uskaltaisi yksin mennäkään. Täällä on kiva, että tulette mukaan. Mikä tämä on? Oh! Katsotaan. Ink, not quite quets in my thirst. Taste is terrible. Stains are terrible. I don't think the drinking it was a very romantic idea. Apua, mitä minä, eikö joo? Joo. Ei se varmasti ole kovin romanttinen idea, mutta kyllä minä teitä yhä suutelisin, hyvä rouva tai herra, kuka ikinä sen viestin kirjoittikaan. Kyllä minä yhä suutelisin teitä, vaikka olisittekin juonneet vähän mustetta. Joskus sitä täytyy tehdä asioita, joita ei halua tehdä, mutta jos on jano, niin kyllähän sitä juo mitä tahansa, eikö niin, herra seinä? No kyllähän se näin tahtoo olla, että juu. Ja tiedäpä. On mulla bootsit ja tämä on 47. huone. On tullut aika mennä nukkumaan. Ei sitten. Ovi auki. Häh? Oho, anteeksi. Miten voi yhtäkkiä unohtaa, että mun pitää erikseen avata se ovi? Voi hyvänen aika. Älä tee noin. On mulla bootsit ja mä soitan kitaraa. Jopa luulis, ettei ole mua kovempää. Tala. 50. Onko se pikku kissa? Oho, mitä täällä on? Minä löysin jotain tänään, joka tota noin, se täytti minun epäromanttisen janoni. Minä heräsin jo punaista viiniä. I am not sure what brand or year, for there is no label. All I gather is that it is strongly metallic. Se joi verta! Game saved. Ai, nyt mä tallensin. Okei, hyvä. Hyvä. Okei, hyvä. Hyvä homma, että minä tallensin tämän nyt. Kyllä, joo. Minä jatkan tätä pelaamista siitä, mihin se äsken jäi. Joten minä itse asiassa onneksi minä itse asiassa jatkoin, koska muuten hän olisi ilmeisesti tallentanut. Eli ilmeisesti minun täytyy tallentaa tämä peli tällaisten kautta, vai mitä kissa, oletteko tätä mieltä? Joo, kyllä hidasta minä olen miau. Kyllä. Mitä tämä on? Mihin me olemme menossa? Apua, äkkiä ovi, äkkiä pois täältä. Mitä? Apua! Ei! Tämä on ressa. Hello, anyone here? No? That's what I thought! Anteeksi, en osaa englantia. Miksi minun pitäisikään osata? Ei suomalaisen miehen tarvitse englantia osata. Riittää, että osaa puhua suomea. Joten ja geter inte pokken. Eikö mitä? Häh? Miksi mä pääsen itse hetkelle? Mitäs täällä on? Anteeksi, mä en osaa liikkua. Minä en luota tuohon ääneen. Minä menen mieluummin tänne. Kyllä, kiitos. Huone 54. Näin pelkkiä tiilejä. Mitä se voisi tarkoittaa? Oi, täällä on kaakeleita! Kaakeleita, ha? Kakeleita. Apua, minä tulen niin hulluksi. Tämä on vasta huone 55. Ja minä tulen hulluksi. Anteeksi, okei joo. Nyt ollaan ihan iisisti. Anteeksi, minä yritän olla kunnolla. Olen hieman sekaisin. Joskus ihmiset ovat sekaisin. Ei sillä voi mitään. Ihmiset ovat haavoittuvaisia. Terve, taulu. Mitä tämä esittää? Ai, se ei esitä mitään. Se on pelkkä kakka. Ovi auki! Hello! Mitä? Voinko mä pudota täältä? Minä en halua pudota. Putoaminen on hengen väärä suunta vaarallista. Hengen vaarallista sellainen putoaminen.
Ettekö te tienneet, hyvä... Itseasiassa mä en voi pudota, mä menikään äsken putos ja mä en pudon. Ettekö te tienneet tätä, hyvää herra, katsoja, rouva, että putoaminen sattuu, jos te putoatte, mitä korkeammalta te putoatte, sitä enemmän se sattuu. Itseasiassa ei välttämättä, jos te putoatte hyvin, hyvin suunnattoman korkealta, niin ehkä se ei edes satu se putoa, apua mitä mä teen. Niin, ehkä se ei edes satu se putoaminen. Eikö se näin mennä? Eikö? Minusta se menee näin. Jos se teistä ei mene näin, sitten te olette ihan sekaisin. Te olette sekaisin kuin mummelimarkkinoilla, niin. Mitä mä selitän, en tiedä. Huone 59. Huone 59. Huone 59. Huone 59. Huone 60. Huone... Mitä tää on? Eihän mä kuole. Lalalalalalalala. Mitä tämä on? Mitä tämä aine on? Onko tämä nyt sitä kuuluisaa mustetta, jota se yksi tyyppi söi? Ei, se on se oksennus. Tähän hetkinen, mitäs täällä on? Splash splash in soaking in our inches in walking a linne verse top set choking. Mitä se oli? Pääsee seuraa mua. Mistä? Tuosta! Älä! Älä! Please! Älä hidasta lemmi. Älä! Mene pois! Mene pois! Mene pois! Sinä et ole minun takanani! Mä tiedän, että sinä et ole minun takanani! Minä tiedän sen! Saakeli. Anteeksi! Anteeksi! Minä en ole tottunut pelaamaan kauhupelejä! Anteeksi! Olen hyvin pahoillani tästä. Olen pahoillani. Olen pahoillani. Hyvin pahoillani tästä. Hyvin pahoillani tästä. Hei, mikä tuo taulukin on tuossa? Älä! Please! Onko se niin, että mitä nopeammin mä menen, niin se pikkuhiljaa jää jälkeen musta, eikä se saa mua enää koskaan kiinni? Onko asia näin? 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 Vastatkaa! Ettekö vastaa? Ei sitten. En halua katsoa takseni. Minä en katso takseni. Ei saa katsoa takse. Jos näkyy oksennusta, älä katso takse. Se on minun sääntöni tälle elämälle. Jos näette oksennusta, niin älkää koskaan katsoko takse. Ei koskaan! Ei koskaan saa katsoa takse! Nyt ei näy oksennusta. Menikö se jo? Yes! Jää! Yeah! Minä kadotin sen. Hyvä. Ei ole enää mitään hätää. Ei ole mitään hätää. Ei ole mitään. Tämä näyttää mukavalta. Olenko minä astunut taivaisiin? Kuolinko minä? Minä taisin kuolla. Minä taisin kuolla pois. Onnellisesti kuolin pois. Blendyn. Hetkinen. Ahaan, väärä suunta. Kiitoissaan. Bling, no mitä, hei! No, vasen. Vasen. Ei vasen. Vasen. Suoraan. Väärin. Vasen. Suoraan. Vasen. Oikein!
ihmeen nopeasti minä sen puzzlen tuota noin selvitin. Olin ihmeen nopeaa. Olin nopea, hyvin nopeilla, nopea rimpulaksi. Onks siellä ketään? Ei sitten. 85, huone 85, huone 85, huone 85. Niin, ja tiedättehän myös, että laulaminen aina auttaa pelkoon. Ei mua pelota, mutta siis saa sitä aina laulaa. Huone 85, huone 85, ole jumissa. Huone 85, huone 85, huone 85, huone 85. Eikö itse asiassa nyt on huone 86, huone 86. Huone 86, yeah! Kaikki mukaan! Huone 86, alkaa kovempaa! Joo, hiljaa. Menemme huoneeseen 87, mitä siellä odottaa? Sitä kukaan tiedä ei, mutta minä tiedän sen, että sinä sitä kukaan tiedä ei ole. 88, huone 88! Huone 88. Mitäs me täältä löydämme? Oven. Huone 89. 89. 89 kulhollista. Saat vatsasi kipe. Ei taas tällaista. Kokeilla. Suoraan. Väärin. Suoraan. Oikealle. Suoraan. Oikealle. Väärin! Miten se menikään? Suoraan. Oikealle. Suoraan. Vasemmalle. Ja ovi löytyi! Mikä se oli? Älä yritä pelotella minua! Minä tiedän, että et ole siellä. Sitähän minäkin. Huone 92. Huone 92. Punainen tietokone, painetaan sitä. Mä en taida luottaa suhun. Mikä tää on? Voinko mä luottaa suhun? Otetaan riski. Enter. Access specimen database. Modify house layout. Mitä tää on? Hienoa, mielenkiintoista. Jatketaan matkaa. Joo. On mulla bootsit ja mä joskus kitaraakin soitan. Täytyy joskus myöntää, että kakkaanikin koitan. Mitä? Mitä mä sen? Ovi auki! Hello! Hello! Anyone here? Anybody here? Anybody here? Anybody here? Inte anybody here? Yes, no. Yes, no, please, here. No, please, intern here. Internetti here. Internetti här, very internetti, call internets, very inter, ovi auki. Let's open the door and let's see what is in here. Ovi. Huone 100. Saadaanko me tallentaa? Yes! Minä en usko, että se oli viinikakka. Keep a little pep in your step. Keep a little pep in your step. Keep a little pep in your step. Killipillipippa. Okei. Hienoa. Joo, niin minä ajattelin, että kyllä se oli, taisi olla ihan verta, jota te joitte, hyvä rouva herra mister kahvikuppi. Kiitoksia. Minä itse asiassa pidän pienen kahvitauon tässä. Se tarkoittaa sitä, että tämä jakso päättyy tähän. Kiitoksia, että katsoitte. Ja nähdään taas seuraavassa. Nähdäänkö? No minä en tiedä, saakeli. Ei minäkään. Hyvästi! Hyvästi, nuska, muikkuneen!